Eva, kertoisitko Noblessan nerokkaasta keittiöreseptistä? Noblessalla on kätevä 6 kohdan resepti kokkausvalmiin keittiöhankintaan. Ihan ensimmäinen vaihe on varata aika tarvekartoitukseen lähimmästä Noblessan myymälästä. Mitä tarvekartoitus tarkoittaa? Tarvekartoitukseen kuuluu keittiön käyttötarkoituksen miettiminen sekä käyttöön pituuden huomiointi. Myös asiakkaan kokkausaktiivisuus vaikuttaa kodinkoneiden ja toimintojen valintaan. Tässä vaiheessa käydään läpi myös asiakkaan toiveet keittiön ulkoasun suhteen. Tarvitseeko asiakkaan tuoda pohjakuva tai mitata keittiö ennen tapaamista? Seuraava vaihe on maksuton keittiön mittaus ja suunnittelu. Kokonaisuuden hahmottamisessa auttaa myös 3D-suunnitelma, josta asiakas näkee valmiin keittiön jo suunnitteluvaiheessa. Entä kuuluvatko kodinkoneet keittiöpakettiin? Noblessalla on kattava valikoima kodinkoneita, mutta suunnitelmaa voidaan sisällyttää jo olemassa olevatkin kodinkoneet. Noblessan kodinkoneet toimitetaan aina samaan aikaan niille mitoitettujen kaappien kanssa. Kuinka nopeasti asiakas saa keittiön? Normaalisti toimitus kestää 4-6 viikkoon. Toimitus saapuu aina täydellisenä pakettina sisältäen kalusteet, kodinkoneet ja lisätarvikkeet. Saako Noblessalta myös keittiön asennuksen? Totta kai, lisähinnasta asennamme keittiön. Keittiön asentaminen on nopeaa, koska toimitamme kalusteet aina valmiiksi kasattuina runkoina. Tarjoamme myös purku- ja remontointityöt. Katso asiakaskertomuksemme Noblessan nettisivuilta.